Huomenta vaan. Samalla kun tuossa kahvit keittyy, mä laitan ton valmiiksi. Tsekataan toi riistakamera, onko sinne jäänyt mitään. Pikkasen pilvinen aamu, mutta kuitenkin säätiedotukset lupaa sellaista täyttä aurinkoa joka tapauksessa. Tää varmaan tästä pikkuhiljaa päivä aukenee ja lämpenee. Nyt on silleen vähän koleakin keli. Melkein tekis mieli hakea tosta vielä kevyt untsikka päälle, mutta kyllä tää tästä. Katsotaan tuota kameraa. Joo, ei oo. Joo, kyllä nää aamut on aina meikäläisen suosikki jotenkin vuorokauden aika. Käki kukkuu ja kahvia kädessä. Ja näin niin kuin kotonakin mä herään viikonloppuisin paljon aikaisemmin kuin kaikki muut, niin me saa sitten rauhassa touhuta silleen pari tuntia ennen kuin tulevat häsläämään ja häiritsemään meikäläisen touhuja. Niin muutama sana tosta meidän uudesta kanootista. Se on ensinnäkin haettu tuolta Bearet Waterista Sipoosta, mikä on meikäläisen valinta aina, kun mä jotain kanoottimelontatarvikkeita tarvii. Siellä muun muassa näytti olevan ihan jäätävä määrä tällä hetkellä noita meloja, vaihtoehtoja, tai noita puumeloja, mikä on meikäläisen aina kuin heikko kohta. Mun mielestä ne on kauniita esineitä ja mun tekisi mieli vaan ostaa niitä lisää koko ajan, mutta eihän siinä ole tietenkään mitään järkeä, kuka tekee niin kuin 15 melalla yhtään mitään, mutta kuitenkin sieltä haettiin uusi kanootti tuossa muutama viikko sitten ja kiitoksia vaan sinne Bearet Waterille ja Harrille erityisesti, joka meikäläistä aina siellä palvelee. Ja kyseessä on tommonen Tripper 17,6 jalkainen kaksikko kanootti. Se on aika sellainen suora kölilinjainen, sulavalinjainen kanootti, mikä on siitä erikoinen, että siinä on tämmöiset traktorin kuppipenkit, eikä sellaisia perinteisiä, niin kuin esimerkiksi verkkopunottui puupenkkejä, vaan tämmöiset kuppipenkit. Siinä nimenomaan istutaan, että siinä ei pysty polviltaan meloa, mikä on monelle kokeneelle melojalle tuttu tekniikka. Niin, siinä istutaan siinä penkissä ja sitten erikoisuutena on se, että tuetaan jalat tai kroppa tuetaan niin siihen kanoottiin. Oikeastaan voi sanoa 5 eri pisteestä, eli takapuolesta ja sitten polvet niin tuetaan sinne kanootin laitoihin ja sitten siinä on jalkatuki sekä niin etu- että takamelojalla. Niin, sitten saa aika paljon voimaa siihen vetämiseen verrattuna. Sitä ei voi millään tavalla verrata tavalliseen niin kanootin penkkiin siinä mielessä, että siinä saa vähän vastaavanlaisen tuennan siihen kanoottiin kuin mitä saa polvimelonnasta. Et jos olet näitä polvimelontaa testannut ja tiedät, että miten se vakauttaa sitä menoa verrattuna istumiseen, niin tossa on vähän niin kuin siihen polvimelontaan verrattavissa oleva niin kuin vakaa fiilis, koska se painopiste on aika alhaalla ja sit saat tosiaan hyvin tuettua itsesi. Nää ei ole mitenkään silleen Suomessa, näitä ei kauheasti näe, mutta sitten esimerkiksi just 2 kanoottivalmistajaa, niin Venona ja Clipper oikeastaan on sitä mieltä, että toi on just se paras kanoottipenkki, että se valmistaa noita etupäässä just noita penkkejä. Homma lähti ihan siis kilpailemisesta, kun tämmöisiä maratonkisoja järjestetään Melonnassa. Ne alkoi joskus käsittääkseni toisen maailmansodan jälkeen ja sitten 70-80-luvulla se oli oikeastaan semmoinen ihan hittilaji. Että sitä niinku kai tuolla Jenkeissä etupäässä harrastettiin, että melottiin pitkää matkaa ja kovaa ja sitten kuka on ensimmäisenä maalissa voittaa, niin alettiin sitten kehittää sitä puolta noissa kanooteissa ja keksittiin sitten käsittääkseni noin kuppipenkit ja samoihin aikoihin joskus 70-luvun alussa itse asiassa keksittiin taivuttaa. Se oli semmoinen heppo kuin Gene Jensen, joka ilmestyi jonnekin melontakisoihin tommosen taivutetun melan kanssa, semmoisen mutkamelan kanssa ja sit jengi nauraskeli silleen, että mitä sä niinku duunaat, tai no ihan dorkaa. Mutta sitten se kuitenkin hyytyi sitten jossain vaiheessa, että sitten osoittautuikin, että se olikin aika hyvä keksintö, että käytännössä just se melaku, jos on suora mela, niin se tuolla veron takaosassa, niin se ei ole enää silleen optimaalisessa kulmassa, että se alkaa olemaan tämmöisessä asennossa se mela, niin se ei enää työnnä sitä vettä samalla tavalla taaksepäin, mutta sitten kun mela on
mutkamela, niin se on tavallaan oikeassa asennossa siellä vedessä koko ajan. Eli se niin kuin loppuun asti työntää sitä vettä taaksepäin. Et se on ihan silleen järkeenkäypääkin, kun ajattelee. Mutta joo, toi lähti tavallaan siitä kisaamisesta, maratonkisoista, mutta sitten nykyäänkin ihmiset tykkää tehdä pitkiä retkiä. Toi kanootti, toi Clipper Tripper on semmoinen, milloin on tehty niin kuin käsittääkseni vielä toistaiseksi voimassa, niin kuin, tai on voimassa maailmanennätys maailman pisimmästä yhtäjaksoisesta nelontaretkestä. Se oli muistaakseni Montrealista Beleniin vai Beliniin, Brasiliaan, mutta kuitenkin mä linkkaan siitä vaikka storin vielä tuonne videon kuvauskenttään. Laitan tuosta kanootista itse asiassa tietoa tuonne videon kuvauskenttään, jos kiinnostuisi. Mutta toi on nimenomaan semmoinen kanootti, että en mä nyt lähtisi tuolla niinku koskia laskemaan ja tolleen. Että, niinku, että jos sä tiedät, että se sun juttussa on järvimelonta ja pitkät matkat, niin toi on aika hyvä vaihtoehto semmoiseen. Että mekin ollaan Veetin kanssa, mä oon ihan sun huulet pyöreänä tuossa olla oikeastaan, että miten kovaa me mennään tuolla. Ihan kakkoseksi jäisin niinku yksin Prospektorin kanssa, jos vertaa nyt miten ollaan tuolla painettu menemään, ja sitten tosiaan tämmöinen 10 kilsaakin niin menee ihan silleen parissa tunnissa, että ei ole niinku tunnu yhtään missään, mutta joo, pidemmittä puhetta, niin kiitoksia sinne Bearit Waterille, ja mä laitan tuosta kanootista lisätietoja tonne. Mä laitan siitä jos melonta kiinnostaa tai melonnan historiakin, niin mä linkkaan pari juttua noista kuppipenkkien historiasta ja siitä niinku reisaamisesta näistä maratonkisoista, niin laitan sinne, mä löysin pari hyvää artikkelia liittyen niihin, niin laitetaan nekin tonne. Lintuja. Tää tarvitsee olla tullut sen. Mä vähän epäilen, että ei tää tarvitse oo. Jos katsotaan on niin hirveä. Ja poroja. Joo, kuikka. Osaatko sä Veeti matkia kuikkaa? Mä oon ainakin joskus nähnyt. En edes. Kuikka. Oon nähnyt. Ei kun se laulaa niinku kuikka. Siis mä oon joskus tehnyt vai? Niin. Ei. Nyt sä et viitti videolle tehdä. Sä oot aika hyvä siinä. Näin se lähti 3. päivä käyntiin hienossa säässä ja mennään tästä hissuksiin 12 kilsaa edessä ja pidetään taukoa jossain välissä ja laitan tuon GoPro kiinnikkeen jonnekin niin syvälle kassin pohjalle, että menee tänään käsipelillä tää kuvaaminen, mutta eipä siinä mitään, niin tosi kivat kelit on niinku sattunut meille, että on ollut aurinko on paistanut ja ollut tosi mukavaa. Maistetaan Tactical Foodpackin tällaisia kuivattua tällaista Gouda-juustoa. Näitä oli myös Goudan lisäksi niin cheddarin. Aika energiatiheet kamaa. Tässä on 640 kaloria 100 grammassa.
molemmat. Kiitos. Oli vähän tilannetta äsken Veetin kanssa. Meillä oli tommonen vähän tommonen virtaava kivikko kautta heinikko tossa ja sitten tää kiertäminen olisi ollut aikamoinen homma, niin onneksi päästiin läpi siitä, mutta meikäläinen teki tossa suunnistusvirheenkin nostan käden pystyyn virheen merkiksi. Mikähän me keksitään mulle Veeti rangaistukseksi, niin tuli 2 kilometriä nimittäin ylimääräistä melontaa, mutta Joo, hyvin menee. Onks Veeti kiva? Sillä lailla. Tää on mikä penkki tuolla. Mehän mennään siihen. Aika hieno paikka. Voidaan jättää tähän liivit niitä. Musta paita on muuten hyvä, mutta katsopa, voi tuoda kameraa lähemmäksi. Litanen. Hikoilee, niin vähän poistuu suolaa kehosta, niin jää tommosia valkoisia läikkiä. Tää on hyvä. Tuossa sulle paikka, mulle paikka. Tässä on ollut jollekin nuotio ollut. Niin, pienet kynsitulet joku tässä. Ollut niitä tauolla ja tehtiin jotain niinku matteraa tässä. Joo, kahvit varmaan todennäköisesti keitetty. Taitaa havit. Joo. Mä sitä. Ihan hyvä. Ja tässä on tänään ja riisiä. Ja sieniä. No mä mustatomi sieniä. Jos jotain kiinnostaa tää mun ohjaamo tässä kanootissa, niin mä esittelen sen lyhyesti. Ensinnäkin tässähän istutaan. Näkyy, että jalat on täällä jalkatuilla. Ja tällä mä navigoin, tai me navigoidaan tällä kertaa Garminin laitteella. Sitten mulla on tässä tällainen fillarin tankolaukku, missä on niin sanotut legieväät ja mitä siellä nyt on, kännykkää ja aurinkorasvaa ja sellaista. Sitten on varamela tossa ja sitten siinä on pullo, missä on elektrolyytti ja ohjeesta tehtyä juomaa. Sitten täällä on normaali vettä. Tässä oli itse asiassa mun GoPro-teline, mutta mä pakkasin siitä semmoisen kiinnikkeen sen verran hyvin, että sitä ei ole nyt käytettävissä, mutta tommonen. Tässä on itse asiassa niin silleen mukava, tosi mukava istua, mutta sit mä oon tottunut tuolla normipenkillä, että sit jos tarvii jotain sälää tuolta käydä kaivelemassa tuolta vaikka isommasta kassista tuolta edestä, niin sitten voi mennä niinku polvilleen ja kaikkea tällaista näin. Niin tässä kanootissa se ei oikein onnistu, eli käytännössä niinku kaikki kamppeet, mitä sä tarvit melontamatkan aikana, niin pitää melkein oikein olla tässä niinku käsillä, ettei tästä niinku pompita tonne niinku sillä tavalla, tai ei pääse niinku polviasentoon tästä kaivelemaan. Tässä olisi aika lyhyt matka, en nyt osaa sanoa, olisiko alle kilometriä ainakin reippaasti, niin eli ollaan kohta perillä. Ja ollut silleen aika rankka päivä, kun toi lämpötila on tässä koetellut. Tässä on yli 20 astetta lämpöä ja sit kun oot koko päivän auringossa kanootissa, niin kyllä se kyllä tietää meloneensa. Jaksaako Veeti vielä? Ihan peilityyni. Aika kohtalaiset maisemat tuolla vasemmalla esimerkiksi. Ja joka paikassa.
aletaan saapua viimeiseen leiripaikkaan ja mä tapani mukaan en muista edes nimeä. Olisiko tää ollut joku... No en sano mitään kun en muista. Siinähän se nököttää edessä. Tomma on merkannut karttaa, niin kai se on pitäisi olla ihan makea kohde. Joo, Kangassaarihan tää oli. Käydään kattoo tätä. Löytyykö flättispotti meidän teltalle. Se on aina se perinteinen ensimmäinen. Ennen kuin otetaan edes liiveen pois, koska sit jos on joku ongelma, niin voidaan vielä jatkaa matkaa. Mutta siis aivan jälleen kerran niin aivan mielettömän hieno paikka. Hiukan tämmöistä rinnettä, mutta tuolla on hienoja veitä. Sitten illalla voidaan tuolla istuskella, kalastella. Ei tohon. Tähän alkaa saamaan. Mitäs tähän? Tämähän on täydellinen telttapaikka. Niin, ei tätä autona oo. Jäädäänkö tähän? Jäädään. Sammuttaa keitin. Sitten mun salainen ase. Kuivattuu cheddar-jauhoa. Eli tästä tulee käytännössä mac and cheese. Ja sitten mun toinen salainen ase. Pekoni, mikä on valmiiksi kotona kypsennetty uunissa. Ja sitä ei tarvitse täällä retkellä kypsennellä. Eli se veivataan tänne sekaan. Kuva ulkopuolelta näkee, että Veeti istuu tuossa vieressä ja kuola valuu suupielestä. No ei. Se oli vitsi. Ruuan tasajako. Aika hyvä. Oh. Voin sanoa, että voidaan tehdä toisen. Tai voidaan jatkossakin tehdä tätä. Viimeiset aurinkosäteet ei enää kauan aurinkopaista menee kohta tuohon saaren taakse. Sitten tuleekin kylmä aika nopeasti. Ja niin. Siinä on viimeiset C-vitamiinit tästä. D. D-vitamiini tulee auringosta. C-vitamiinit tulee vedestä. Huhhuh. On tää silleen, että vaikka tää on kiva, niin on tää rankkaakin. Uni maistuu. Me otettiin 13 tilasalta näitä autoja. Niin, se sen takia. Joo. Siis... Mitä sä odotat, Veiti, sit kun lähdetään sinne Lappiin, niin mitä sä odotat siltä reissulta? En mä tiedä. Lappi. Ehkä kalaa voisi tulla vähän paremmin.
Täältä ei vielä tuu Ei räissi. ole tullut vielä kalaa, mutta tässä on vähän se, niin kuin mä sulle puhuin aikaisemmin, että Pitää mennä vähän syömällä. Niin. ei kun itse on sellainen ainakin, että jos mä oon melonnut koko päivän ja on aurinko paistanut ja tolle, niin mä en vaan jaksa. Mä en oo kalastanut täällä yhtään. Että on siis työvoima tulisi, jos jastaisi tällaista. Kiitti sulle, kun oot kattonut videoa näinkin pitkälle, mutta video ei suinkaan pääty tähän, vaan meidän 3. melontapäivä päättyy ja me lähdetään Veetin kanssa tästä nukkuu. Ja huomenna on viimeinen päivä, nelospäivä. Ja mä sanon meille hyvää yötä. Te todennäköisesti ette ole menossa nukkuu, vaan te todennäköisesti tuutte mun kanssa aamukahville. Huomenta vaan. Heräsin tuossa vähän aikaa sitten, kello on pikkasen yli 7 ja pärjää teepaidalla, eli aika lämmin päivä ja tosi lämmin päivä tulossa, yli 20 astetta. Lämpimämpi kuin eilen. Siitä huolimatta, että säätiedotuksessa on pilviä merkattu, niin pientä pilvisyyttä, niin kuitenkin tosi lämmin. Täysin peilityyni toi järven pintakin tossa ja hieno aamu. Mä herättelen Veetin tuossa 8:30 aikaa ja lähdetään koitetaan tehdä vähän nopeampi lähtö kuin aikaisempiin päivin tänään. Lähdettiin Veetikas liikkeelle, kello on 10.30 ja hieno melontasää, täysin pläkä järvi, ei tuule pätkääkään ja tämmönen pilviharso niin kuin näkyy varmaan kuvastakin ja aurinko paistaa. Silleen suorastaan läkähdyttävästi. Aamullakin oli tosi lämmin jo heti alkuun ja jotenkin sellainen fiilis, että tästä tulee tosi kuuma päivä. Ja lähdetään meloa kohti Oravia, semmonen 6-7 kilsaa vissiin tästä ja hieno päivä tulossa. Me tehdään aina Veetin kanssa niin, että kun on kapea, matala kohta, niin me melon yksin ja Veeti tarkkailee kiviä. Täällä on nimittäin aika sellaisia matalia paikkoja. Äskenkin oli yksi sellainen, tai kaksikin sellaista tosi oudossa paikassa olevaa vedenalaista kiveä tai pinnan alapuolella just. Loppusuora alkaa tässä häämöttelemään. Tultiin tähän Oravin kanavalle, joka vie tuonne Linnansaaren kansallispuistoon, mutta se jää tällä kertaa näkemättä. Et me mennään Veetin kanssa varmaan, tehdään sinne toinen reissu. Tässähän on näillä seuduilla riittäisi jo pelkästään tässä melomista loppuelämäksi, kun kiertelisi nämä kaikki paikat. Tosi hienoa seutua. Kyllä kaiken kaikkiaan tässä on toi Kolovesi ja sitten Linnansaaren kansallispuisto ja sitten tosiaan tämä Joutevesi tässä välissä, niin kyllä mä suosittelen ihan ehdottomasti kaikille. Mutta sitten tietenkin pitää vähän katsoa sääennusteita, että jos on kovaa tulta luvattu eikä ole kovin kokenut meloja, niin sitten saattaa sille tulla ongelmia, että pitää pysähtyä kenties pitämään välipäivää ja tolle, että aikaa tietenkin pitää aina varata, kun lähtee tämmöiselle reissulle, että sitten varsinkin pidempi reissu, kun tulee enemmän sit mahdollisuuksia siihen, että sääennusteet tekee tepposet, niin joo, melotaan nyt vielä loppuun asti tässä. Siinä on aika hieno vene tuossa oikealla. Aika hieno botski. Dikket. Kummalla menisit mieluummin retkelle täällä kanootilla vai tuolla Big Catilla? Ei oo, niin, tumalla. Kummalla menisit? Kanootilla vai talolla? Tuolla Big Catilla. Ei oo venenä. On se vene. Se on talo. Se on vähän talon näköinen, mutta se on kyllä ihan vene. Tässä on sauna. Siellä on saunat ja kaikki. Tässä tinta. Niin tässä on sauna, joo. Pakko sanoa, että ei mikään maksettu mainos, mutta tässä Oravin rannassa on ihan jäätävä määrä ja näkyykö tähän nyt kameraan, mutta kauheat läjät, kanootteja, kajakkeja, tynnyreitä, kaikkea voi vuokraa. Niin aina sanonut, että kannattaa harrastus ehkä aloittaa vuokraamalla. Joo, reissu alkaa olla taputeltu ja me laitetaan Veetin kanssa kamppeet
auton kyytiin ja lähdetään ajelemaan kotiin päin. Ja tosi hauska reissu. Ensimmäinen yö yövyttiin Kuusisaaressa ja siitä sitten vedettiin toisena päivänä Laiskan kantaan. Ja sieltä kolmantena päivänä, joka oli se aika silleen, voi sanoa ehkä rankin päivä, kun oli vähän suunnistusvirhettä, niin viimeiseksi yöksi mentiin Kangassaareen ja sieltä sitten neljäntenä päivänä, eli tänään, niin tänne näin. Ja oli tosi hieno reissu, semmoinen noin 40 kilsaa melottiin ja aika sopiva. Ehkä olisi ollut pikkasen vähemmän, niin oltaisiin jaksattu ehkä kalastella enemmän, mutta muuten oli kyllä kaikki tosi kohillaan ja ihan varmasti tullaan ainakin mun puolestani uudestaan. Haluatko Veetu tulla tänne uudestaan vielä? Niin, no. Niin. No katsotaan sitä, nyt sitä ei tarvitse päättää, mutta kiitti sulle, kun katsoit videon tänne loppuun asti. Ja mä oon varmaan johonkin tässä videon laittanut näitä meidän reittejä, että sä oot saanut niistä ehkä jotain vinkkejä, mutta pistetään videokuvauskenttään vielä tarkemmat koordinaatit tästä koko hommelista. Jos haluat samanlaisen reissun vielä tehdä itsekin, niin saat siitä vinkit. Mutta kiitos sulle ja laitahan kanava tilaukseen ja me nähdään seuraavalla videolla. Ja kiitos Veetille reissuseurasta. Meidän ei tarvitse nyt tehdä yläfemmoja. Melalla me voidaan tehdä näin. Niinpä. Kiitti, moi.